Ja huomenta vaan kaikille. Kello on tuolla 3:30 justiinsa heräsin tuossa aamulla. Tai itse asiassa mä heräsin kyllä yhden aikaa yöllä, mutta jos katselen tätä lentoliikennettä tässä maapallolla, niin kyllä tänne perkele näitä koneita riittää kyllä oikeasti. Siis joka lähtöön löytyy lentokoneita, että huomaa kyllä, että kyllä tätä niinku lentoliikennettä on. Ja Suomessa on nyt, no toinen kone on näköjään tulossa. Äsken joku kone meni Joensuun lentokentän kautta. Mä laskin, niin Venäjän rajalta suora reitti Joensuun lentokentälle, tosta vähän ylempää Joensuun yläpuolelta tuota Venäjän rajalta, niin menee semmonen 5 minuuttia lentokoneella, että ei tarvii ototella. Tosiaan rupesin katselemaan, kun se oli se häiriö ollut siinä lentokoneessa pitää, tai mä en katsonut kun tämän uutisen, missä sitten ilmoitetaan vasta, mutta kumminkin tota niin oli tällainen ollut, niin katsoin ja näitähän voisi katsoa näitä lentokoneita tässä aamun tuota noin niin kunniaksi. Äsken on tämmönen taas tämmönen kompa. Mitä kuvassa, mitäköhän tuossa näkyis? 571, eikö se oo? Taitaa se olla. Joo. Tuota. Se olis tiistai tänään ja mä oon tässä tänään katsellut. Mä oon ihmetellyt jotain asiaa. Netflixissä muuten niin kuva ja ääni tulee eri aikaa. Kaikissa mun leffoissa ja sarjoissa. Breaking Bad oli poikkeus. Jostain syystä. Tuleeko teidän kertokaa? Mä oon sen sijaan kattonut nyt tämmösiä Peräkavarin poikia. Tää on varmaan 20. kertaa tätkin jaksoa, kun kattelee siellä se närhi menee kameran kanssa ja tissiliivit roikkuu tangossa, vai miten se oikein oli? Jotenkin tuota siellä tisuulit roikkuu tangossa. Muistaakseni. Noin. Tää on kyllä ihan hyvä sarja, mutta harmi kun ei oo enää tehty maalaiskomediaa suorastaan tota niin. Hyvä sarja, mutta kun ei. Oi voi. Tosiaan nyt ois tänään tiistai, mä ajattelin, että mä varmaan tänään alan korjailla tuot vahvistinta joko tässä aamutuimaan tai illalla iltapäivällä jossain kohtaa päivää. Tänään kumminkaan dykkaamaan, kun ei pääse, kun ei ole auki paikka. Tai ei sen tarvi auki olla, mutta kun ei auki ole, niin tavaraa ei tule. Tavara ei liiku toisin sanoen, kun ei ihmisiä käy siellä. Niin sinne on turha mennä kattelemaan sitä mitään. Ei tapahdu mitään. Kyllähän sinne pääsisi kattelemaan joo, mutta siellä ei mitään ole. Tai on siellä, mutta teillä on vaan vanhoja television raatoja 2 kontellista täynnä, niin ei viitti niitä lähteä. Ja tuota niin tämmöstä, että täshän tää lähtee tää sunnuntai kun tiistai käyntiin. Tänään vois päivitellä myös kotisivut tossa ja kissalle just annan ruokaa, käytin pihalla tai lähti paskalle käymään pihalla ja vois tänään viedä, mulla olisi 2 kassillista pulloja mitä pitäisi viedä kauppahan ja harrastaa jotain tässä. Ei tässä mitään kummasti, just tosiaan pari tuntia sitten heräsin ja vedin tossa vähän leipiä, juustoleipiä ja join ton Zero Coca-Colan loppuun ja ei muuta kuin näihin tunnelmiin tänä aamuna. Mikäs päivä se nyt mahtaa? Se on muuten 14. huomenna on teostopäivä, eli 14. päivä tammikuuta 2014.